Safliun Matius. You'll find him at the barricade at the top of the road. He's still trying to hold what's left of the guard together. Okei, ehkä se on se Oblivion portin lähellä. Farewell. Mä ajattelen, koska täällä ei mitään muuta. Okei, sit pitää etsiä se tyyppi, tosiaan toi ylimasentunut taas. Moi. Joo, tää meni taas vähän hyörymmeksi, tiedetään, mutta ei voi mitään, kun ei tunne peliä vielä niin hyvin. Kyllä tässä opitaan koko aika. Huomatkaa, että mä en edes valikossa ja junnaa niin paljon kuin aikaisemmin. Mutta mä en osaa oikein tulkita näitä juttuja vielä, näitä symboleita. Kyllä tästä. Okei, eli se on sen portin lähellä. Mitä se ympäristö tää paremmin? En mä katson yhtään mitään, mä vaan kammoksulla tuolla porttia. Mistä ei sitä oikeasti pitää mennä. Ahaa, siinä se on. Let's go back to the encampment. There's no telling when more of them will come out of that infernal oblivion gate. Sitä mäkö se oli, mä puhun sulle jo. Help. You want to help? You're kidding, right? Varmaan. If you're serious, maybe I can put you to use. It'll likely mean your death, though. Niin. Varmaan. Sure? No, en ole varma. Kuosta ajattelin, reiki to seek to watch. Pitääks mä oikeesti mennä tonne? En mä tajunnut, että heti tulee Oblivion keittitehtävä. Että tässä tarvitsi tehdä päätehtävä. Haluanko mä tätä tehdä? No, I don't think so. No. I do whatever I can. I don't know how to close this gate, yeah. But it must be possible, because the enemy closed the ones they opened during the initial attack. Yeah. You can see the marks on the ground where they were, with the great gate right in the middle. I sent men into the gate to see if they could find a way to shut it. They haven't come back. If you can get in there, find out what happened to them. If they're alive, help them finish the job. If not, see what you can do on your own. The best I can say is good luck. If you make it back alive, we'll be waiting for you. Okei, okay, tää nyt oli vaan näin, että tänne porttiin sitten tämän kuostin takia piti mennä. Mä en tiedä, onko tästä tää kuosti. Ehkä tää, kun tää liittyy siihen amulettiin. Että... Ja en mä vaan kuvitellut, että tää tulee heti, mutta joo. Oblivion gate. Some kind of portal to Oblivion. The enemy used them to attack the city. They appeared outside the walls and Daedra poured out. They've opened one right in front of the city gates. Until that gate is closed, the best I can do is try to hold these barricades. Joo. En mä yhtään ajatellut tämmöstä tehtävää. Mä ajattelin, että tultais tehty semmoista rennompaa tehtävää kaupungeissa, mutta... Eiks mä nyt oikeesti toinen, kun ei halua takaisinkaan mennä, kun tää jotenkin tää rikki tää juttu vaan silleen, että... Ehkä mä jatkan tää, mihin mä aloitin. Goodbye. I just can't sleep. I lie down and close my eyes, but I can't stop thinking. Tää ei oo duumi nyt kumminkään, mutta kumminkin. Puhutaan tälle Merendille. If we make it through this alive, I'll be amazed. No niin on minäkin. No se ei oo mitään sanottava. Joo, jos mä menen tonne, niin mä en mene tällä pelailulla. Mä oon yhtään mitään mieli haluu, että mä varmaan sitä pidetän tän tähän ja jatketaan myöhemmin. Ei ollut mikään tarkoitus, että joudutaan heti tämmöiseen paskaan. Mä luulen, kun tää on ehkä ainoa, mutta ensi kerran mä tiedostan vähän paremmin nää jutut. Että tää alennetaan tähän ja jatketaan joku ehkä huomenna vähän matkaa, joo. Tästä tuli tämmönen setti, mä olin vähän tylsä ehkä, mutta kyllä tuli vähän nähtyä. Sittenkin vähän tuli vähän koettua peliä, mutta juu. Jatketaan myöhemmin. Morjens.